Arpa on ratkaisu. Aloitetaan. Tällainen pitäisi jokaisella naisella olla. Kiharrin. Oikein. Tätä sä tarvit, jos sä haluat mennä kunnolla shoppailemaan. Mies. Oikein. Aika. Miten niin mies? En mä ainakaan. No et varmaan tarvii. Kato, siihen tarvitaan miestä. Ja ennen kaikkea sitä miehen luottokorttia. Kyllä sulla on vielä, Ismo, paljon opittavaa. Kyllä nykyajan naiset osaa rahansa tuhlata ilman miestäkin. Ja tietysti myös ansaitakin. Kenenkäs vuoro? Mun jos. Aha, mä selitän ensin. Ja sitten lähtee. Niin. Tää on sellainen karvanen, mikä on monessa perheessä nostettu pöydälle. Kiivi. Kiivi. Voi Jeesus, taas logiikkaa. Tää sanoo... Kissa. No tulihan se sieltä.